pihaan tuut? Luulet sä oikeesti, hei? Kaveri kävelee suoraan kohti. Suoraan kohti. Mikä on syy? Pyy tulee suoraan päin. Pitääkö hakea kypärä? Pitääkö hakea kypärä? Ymmärrätkö? Mä hoitasen sua tällä kepillä kohta. Hei! Meis nyt! Meis nyt! Kaveri! Mihin sä meet? Hei hei hei! Mihin sä meet? Mihin sä meet? Terassille. Sinne vai? Etkä mee. Siinä on kuule pyy meidän terassilla. Mä huitasen sua kohta tällä. Et sä voi mennä sinne. Älä päästä sitä sisään. Aika komea on. Se voi alkaa väkivaltaiseksi, jos se on kiimassa. Onks äiti nähnyt?